Moikka. Mä sain eilen tietää, että tämmöisellä sivustolla kuin Ylilauta, niin on ollut aika paljon keskustelua muhun liittyen. Ja mä sain tietää, että siellä on nyt ihmisiä, ketkä esittää mua siellä. Ja mä haluan nyt kertoa kaikille, että mä en käytä tätä sivustoa. Mä en lue sitä, enkä mä oo koskaan kirjoittanut sinne yhtään mitään. Että jos siellä joku niin kun kirjoittelee minuna asioita, niin se en ole minä. Se on joku ihan muu. Et mulle on pari kertaa tultu linkkaamaan nyt semmosia ketjuja Ylilaudalla, joissa on keskustelua musta. Ja siellä tyyli joku 80% kommenteista, mitä mä vilkasin, niin oli ihan jäätävää törkyä. Et niin kun, mä en ymmärrä ollenkaan tätä tällaista nymeilyä tai meemuilua tai mitä nyt tää lautakulttuuria onkaan. Et mä en niinku... Et mä en niinku ymmärrä sitä saittia ollenkaan. Et ihan oikeesti, että mä en käytä sitä sivustoa. Mä en oo ikinä kirjoittanut sinne mitään. Että niinku, voi hyvää päivää, mutta no, ei mulla muuta.